Mitä ihmettä sä hommaat täällä? Ei mitään. Nauhoitan elämisen ääniä. Katos, mä oon laittanut stereoista liiketunnistimen johdon. Jos yöllä joku yrittää tulla pihaan, tadaa, stereot menee päälle eikä uskalla kukaan yrittää sisälle. No ei kyllä uskalla kukaan muukaan. Onhan meidän kotivakuutukset kuitenkin kunnossa. On. Se on turvassa. Kerro oma turvallisuutta parantava ehdotuksesi tai äänestä muiden ehdotuksia osoitteessa turvaraati.fi. Voit voittaa taulu-tv:n tai iPodin.